iPhoneissa ja iPadissa haetaan asetukset appi. Tässä se on minulla tuossa oikeassa alakulmassa. Tökkään sen päälle ja vieritän alaspäin. Valitsen täältä sähköposti ja tilit. Ja tässä nyt näkyy aiempia sähköpostitilejä, joita mulla on käytössä. Ja nyt haluan luoda uuden, eli lisätili. Ja tässä valitaan Exchange. Ja laitetaan sähköposti. Ja kuvauskenttään vaikkapa OAMK. Seuraava. Salasanaa. Seuraava. Ja nyt kysytään, mitkä kaikki tiedot halutaan synkronoida ja valitaan täältä halutut. Ainakin nyt sähköposti, yhteystiedot ja kalenterit kannattaa ottaa. Ja lopuksi tallenna. Ja sähköposti luetaan käynnistämällä täältä iPhonein tai iPadin valikosta tuo mail-ohjelma. Ja siellä nyt tuo äsken luotu tilikin näkyy. Samoin kalenterimerkinnät näkyvät täällä iPhonein kalenterissa. Ja kalenteri myös toimii rinnakkain sitten selainversion kanssa. Eli jos selaimella menee Office 365:een, siellä kalenteriin tekee merkintöjä, niin ne päivittyy automaattisesti myös tänne iPhonein ja iPadin kalentereihin. Kiitos.